Tervetuloa ammattiopisto Luoviin, jolla on erityistehtävä jo 23 kunnassa. Se tarjoaa koulutusta kaikkein eniten tukea tarvitseville opiskelijoille. Tekemällä opitaan muun muassa siivousta, autonkorjausta, rakentamista ja kokkaamista. Viimeksi mä oon täällä opetellut kakun koristelua ja mursuttamista. Vielä en ole mikään mestari siinä, mutta pikkuhiljaa. Me on pyritty kehittämään meidän pedagogiikkaa entistä toiminnallisemmaksi, kehitetty meidän tiloja, oppimisympäristöjä mahdollisimman työelämälähtöisiksi ja tehty työelämän ja kolmannen sektorin kanssa erilaisia yhteistyösopimuksia ja osin viety myös opetusta pois täältä oppilaitoksesta. Luovi on kiinnostunut tekemään yhteisiä tilaratkaisuja kunnallisten oppilaitosten kanssa. Henkilökunnan ammattitaitoa voisi myös laajemmin hyödyntää esimerkiksi kuntien vammaispalveluissa. Tiiviimpi yhteistyö ja ajatusten vaihto olisi kaikkien osapuolten etu. Vaikka sivistystoimi on Suomessa maailman huippuluokkaa, ei ymmärrystä voi koskaan olla liikaa. Luovin unelmana on, että meidän työn kautta yhteiskunnasta tulisi suvaitsevan paikka ja entistä useampi osatyökykyinen ja erityistä tukea tarvitseva voisi löytää oman paikkansa myös työelämässä.